Moikka vaan kaikille, se on Keijo PvP ja Keikari PvP. Ja Tänään- tänään olisi tarkoituksena pelata Hunger Gamesia. Ja serveri Jep. tulee kuvaukseen. joo. Sun taakse. Juu. Jos nyt... Hyvä aloituskamaa. Joo, 2 asetta. Ruokaa ja jotain. Tu- Mä menin tänne suoraan. Mä sain sulle hyvän osen. Tai ihan semi. Mulla on sulle Kivijakso. nahkakengät, jos tarvitset. Soppa, Tosta. soppa on nice. Juu. Jep. Kiitos. Sain aloituksesta. Pitäisi ehkä pistellä heti aina kun tulee joku tyyppi vastaan, että tänne ei kerkeä saa parempaa kamaa. Jep. Tuolla on tyyppejä, tai ainakin yksi. Mennään pistele. Missä? Tuolla noin oli kompassi hyvä. Se kompassi katos. Mä sais. Ai jaa, se oli mun inyissä. Okei. Se meni, tuollahan se vetää. Silloin kultakamaa. Joo, mennään pistele. Vai mennäkö rannalle? No, missä me vetää? Tuonne. Se meni tonne. Mennään Laavas. pistele, silloin sulle Ei kun täällä on kypärä. parempi kamainen. Täällä on parempi kamainen. Se tulee täältä. Silloin sulle kypärä. Mm. Ja mulle vaikka, tai no joo, mulle chestplate. Toinen Joku- tulee, tai mä otan täältä sen chestplate. Onko sulla toi barbarin? On. Anna mulle sit se kultainen chestplate. Joo. Siellä toisella olisi ollut kyllä parempaa kamaa. Joo, correct. Koska hei, pysäy, jätkä. Mulla on sulle kivimiekka. Eikö ei Siinä on olekaan? chestplate ja mulla on 2 soppaa, niin saat toisen. Joo. Onko sulla mulle ruokaa? Oota mä... Onko sulla kivimiekka? Ota 2 pottua ja 1 porkkana. Joo, se riittää. Oliko sulla mulle kivimiekka? Ei oo. Pistele se, joka oli täällä näin. Koska se Mennään. meni tonne. Rannalle päin tai sinne kylään. Katsotaan missä on lähi. Sulla on kompassi. Joo. 76 blokkia. Joo. Vai pitäisikö mennä rannalle, kun siellä on varmaan enchantment table? No joo, mä menen enchanttaa mun mieka. Eteenpäin. Etitään sulle kivimiekka chesteistä ja sit se... Joo, ja mullakin on 1 expa. Toinen soppa. Sullekin on chestplate. On. Juu. Toinen kompassi. Hyvä. Nää on luuta. Expo botlane. Tänne on pistelty joku. Tarvitko chainhousuja? Tuolla veti tyyppi. Hei. Joo. Joo, tarvin. Sulla on ihan naiskama. On, mutta 1 paska juttu. Niin. Ei oo ruokaa ollenkaan. Paitsi 2 soppaa. Mä sain chain chestplate ja chain kypärä. Mikä kypärä sulla on? Kulta. Okei. Itse asiassa mäkin laitan semmosen, koska se on hienompi. Ja niillä ei oo mitään eroa. Eikös nahkakengät ollut niinku... Nahkasta. Tonne olisi torattu puumiekka, sitä se tarvii, koska sitä ei oo mitään järkeä etsanttaa. Mä tiedän missä on chesti, mitä ei oo lootattu. Vaikkaan, että ei oo lootattu, koska kovin moni ei jaksa hakea Itse tätä asiassa tai tässä ei tiedä. edes varmaan mennyt tyyppi. Mä taisin nähdä omia, koska näitä ei oo luutattu. Tässä Tai sitten on se ei oo vaan chesti, tarvinnut. Kanaa ja arveita. Tässäkin oli chest. Oi, siellä oli ruokaa. Täälläkin jossain pitäisi olla vielä chestiä. Jep. Tässä on chest. Kivimiekka. Hyvä. Mennään enchanttaa. Anna mulle se miekka. Ei jaksa mennä supille. Ei niin. Näissä on ihan ei me oikeastaan melkein voida saada parempaa muuta kuin aamulle ruokaa. Ota kompassi. Joo. Me ja voidaan toi oikeastaan... kivimiekka ja vähän ruokaa. No joo, koska ei me Mennään oikeastaan voida... enchanttaa. Ei me voi saada oikein parempaa enää mistään kuin suplystä. Ei voi. Koska Ai, ei tässä on tällä... tyyppi full chaini. Oota. Joo, mä tajan kuolla. Etkä kuole.
Ei saatana. Soppaa. Vedä vaan. Se on lovit. Juu, sinne levis. Minä nyt enchanttaa. Joo, mennään vaan. Mä syön tästä. Siinä oli Vois mulle chain Otan bootsit. ongen hotpotin, niin voin boostata, jos tarvitsee. No niin, mulla ei oo... Hei, tossa onkin sulle, jos tarvii. Mulla on jo. Okei. Ja me ei tarvita oikeastaan näitä kamoja. mitä Sharpness mulla 1. ihmisistä- Onko mäkin ihan just enchanttaan? Mäkin heitän vähän roskaa ja katso, ettei kukaan tuu. Chain chestplate aika paljon. No niin, ja kohta on deathmatch. Tää on mennyt aika hyvin tavallaan. Mä... Crack. Niin nää lagata pikkasen. Miks mun FPS on 145 rajattuna? 145 blokkia tänne päin. Miks mun FPS on rajattuna 30? En mä tiedä. Olisiko joku frapsi? En mä tiedä, ei tää pahemmin lagaa, mut vähän se silleen, et ei ihan täysillä pysty PvP. Ah, Silleen ihan menisti jokkiin. no. Mihin sä menit? Menit sä ylös? Joo, tässä Spavonin laavan vieressä. Joo. Tuollakin on. Niin. Tuolla. Mennään spawnille. Tuossa on tyyppi. Ja tapeta. Onko sillä edes aseetta? Full shine. Niin näkyy. Ihan et. Levis. No niin, varmaan sä sait tapon. Pitäisikö entää, mä voin enchanttaa molemmille chestplate. No, monta expaa sulla? 2. Ja no, sulla on varmaan toinenkin chestplate invis. Anna breaking. Ei oo. Jaa, tänne on levinnyt tyyppi. Heitä. Toinen tyyppi! Silloin se on luotanut supli. Mihin se meni? Tänne. Ah. Kyllä me tää saadaan. Joo. Joo, ihan et. No. Tää vaan povaa, siksi on niin hyvä. Tai no ei se oo hyvä, se vaan povaa. Joo, se on ihan just hyvä. Anna sitä kamaa mullekin. Tossa on, Meidän lisäksi. tossa on Iron housut. Mun kivimeikas on parempi damage, niin mä käytän sitä. En Suoja. ottaa Perttiä. Mä käyn enchanttaa mulle toisen chestplate, mä voin enchanttaa sit vielä sullekin. Missä ne iroho? Koska mä haluun prottu ykkösen. No, Blast Protection, se on parempi. Heitä se sun chestplate. Vai, ei kun mä otan maasta kulta chestplate, mä enchanttaan sen jos käy. Joo, no ois mulla kyllä ollut vaikka kuinka paljon chestplateja. Äkkiä. En kärrenny. No ei se hae. Mä poon vaan Tuolla on ihan naiskamaa. No, mulla ei oo povia. Ja tosiaan Keijo PvP on sitten paljon parempi PvP tämä kuin että mä häviän sille joka kerta. Pyh. Op. Ai sä teet muun brawleri. Noin. Ja Reilu. juu, paljon sulla on armor blocki. Susta puuttuu 3,5. 3. Oota mä... Laitetaan chain host molemmat. Mulla ei oo, onks sulla kultahousuja? Oh. Laita semmoset. Ilman chestplateja, koska tuo enchantettuja puuakseilla. No mutta mulla on sulle chestplate. Joo. Ja puumiekat. No ok. Mulla logo vähän ei olekin. Onko Ja sulla onkia saa käyttää, mutta ei brawleri. No mulla ei edes oo brawleria. Mä en edes tiedä mitä tää Barbariankin kitti edes niinku tekee niin. N. Y. T. Nyt. Mä tuun häviämään. Ei! Ei! Sepä käytti sitä kittiä. Häh? Käytit sä sitä kittiä? Ei. Kun eihän Käytit, siitä lähti se juttu. Ai jaa. Vissiin vahingossa, mutta mulle jäi 1,5 HP. No niin. Varmaan. Joo, tämmönen Paitsi- video tällä kertaa. Muista Juu, ja tykätä, tilata ja kommentoida. Juu, ja Mitäs jo? sitten saa myös ehdotella minipelejä, mitä me voidaan pelata ja
voidaan todennäköisesti varmaan muutakin tulla ehkä jopa pelaamaan kuin pelkkää Minecraftia, mutta me nyt ajateltiin, että tälle kanavalle tulisi aluksi pelkkää Minecraftia, mutta Jeps, se olisi ensi videon saakka. moi moi! Moi!